Hämeenlinnan toriapteekin historiaa. Jo 260 vuotta hyvän olon asialla. 1750-luvulla Hämeenlinna oli toipumassa hyvää vauhtia pikkuvihasta. Sen aikaan väestöllä oli ollut velvollisuus majoittaa, ruokkia ja kuljettaa venäläisiä sotilaita. Lääkärit olivat harvassa. Sotaväen välskärit, parturit ja kansanparantajat jatkoivat toimintaansa. Maaherra vieraili Hämeenlinnan raastuvan oikeuden istunnossa vuonna 1751. Hänen asianaan oli taivuttaa kaupunkilaiset osallistumaan lääninlääkärin palkkaukseen. Hämeenlinnalaiset esittivät toiveenaan saada luokseen proviisori toisesta kaupungista. 3. syyskuuta 1753 kuningas Adolf Fredrik antoi luvan perustaa ensimmäisen sisämaan apteekin Hämeenlinnaan. Proviisori Anders Svahn möi uudessa apteekissa apteekkitavaroiden lisäksi viinejä, siirtomaatavaroita, tupakkaa, suolaa, rautaa ja elintarvikkeita. Vuonna 1777 Hämeenlinnan kaupunki siirrettiin Saaristen Latokartanon maille, eli Sibeliuksen kadun, Raatihuoneen kadun, Saaristen kadun ja Lukiokadun väliselle alueelle. Apteekkari sai talolleen tontin uuden torin eteläpuolelta. Talosta tuli yksi kaupungin komeimmista. 1700- ja 1800-luvuilla apteekkien toimintaan kuului lääkeyrttien viljely ja luonnonyrttien kerääminen. Ensimmäisessä apteekissa valmistettiin esimerkiksi apteekin omaa käsivoidetta, apteekkarin yskänlääkettä ja paljon ostettua särkypulveria. Yrttien kasvattamisesta luovuttiin vähitellen 1800-luvun kuluessa. 1820-luvun alussa Hämeenlinnan ensimmäinen apteekki sai oppilaakseen Elias Lönnrotin, joka samaan aikaan opiskeli Hämeenlinnan lyseossa. Vuonna 1831 apteekkirakennus tuhoutui Hämeenlinnan suurpalossa. Apteekki sijoitettiin tilapäisesti vanhalle seurahuoneelle. Seurahuoneen pihalle pystytettiin tilapäinen laboratorio. Uusi apteekkarin talo kohosi entiselle paikalleen. Apteekin kutsumanimeksi tuli korttelin mukaisesti Apotheke Trosen. Syksyllä 1880 apteekki muutti uuteen rakennukseen torin toiseen kulmaan Hallitus- ja Linnankatujen risteykseen. Hämeenlinnan ensimmäistä apteekkia on ollut tapana kutsua naisten apteekiksi. Työntekijät olivat apteekkaria lukuun ottamatta naisia. Toinen apteekki Raatihuoneen kadulla sai nimekseen miesten apteekki. Vaikka nimitys johtui apteekin henkilökunnasta, on myös apteekin asiakaskunta ollut samansuuntaisesti jakautunut. Intiimiasioista oli helpompi puhua samaa sukupuolta olevan farmaseutin kanssa. Erilaiset alkoholit olivat osa apteekkien tavaravalikoimaa. Vuodesta 1919 alkaen kieltolaki salli alkoholipitoisten aineiden maahantuonnin, valmistuksen, myynnin ja varastoinnin ainoastaan lääkinnöllisiin, teknisiin ja tieteellisiin tarkoituksiin. Apteekit olivat ainoita laillisia alkoholin ostopaikkoja. Apteekeista toimitettujen sprii- ja muiden alkoholipitoisten aineiden määrä kasvoi moninkertaiseksi. Pitkälle 1900-lukua lääkkeitä valmistettiin apteekissa. 1910- ja 20-luvuilla aloittivat toimintansa monet lääketehtaat, kuten Oy Medica AB, Orion Oy ja Oy Star AB. Alkuaikoina tehdas usein tuotti lääkeaineet, joista apteekeissa valmistettiin käyttövalmiita lääketuotteita, esimerkiksi kapseleita ja voiteita. 1920- ja 30-luvuilla kehitettiin uusia lääkkeitä, esimerkiksi antibiootteja edeltäneet sulfonamidit ja insuliini. Penisiliiniä saatiin Suomeen vuodesta 1945 lähtien. Erilaisin antibiootein voitiin pian torjua haavakuumeet ja vaaralliset tulehdukset, jopa pelätty tuberkuloosi. Toisen maailmansodan aikana ja heti sen jälkeen apteekkiala toimi vaikeissa oloissa. Selvä muutos lääkkeiden saannissa tapahtui, kun sotakorvaukset Neuvostoliitolle oli saatu maksettua vuonna 1952. 1960-luvun alussa vanha Hämeenlinnan ensimmäisen apteekin puutalo purettiin ja tilalle rakennettiin aivan uusi liiketalo. Apteekkihuoneistossa oli suuret lasiikkunat ja lasiovet. Hämeenlinnan ensimmäisen apteekin ensimmäinen suomenkielinen apteekkari oli Kalevi Anttonen, jonka haltuun apteekki siirtyi vuonna 1963. Maaseudulta tulleet teettivät pitkään mukanaan tuomiensa reseptien mukaan tuttuja, hyväksi tuntemiaan lääkkeitä. Vielä 1980-luvulla kävivät kaupaksi monet muutkin vanhat lääkkeet, kuten reumaattiseen särkyyn tarkoitetut linimentit.
Monelle ovat tuttuja esimerkiksi ruusuntipat sekä anis- ja kamferitipat. Yöpäivystys ja päivystysvuorot säilyivät 1960-luvun lopulle saakka. Vielä 1980-luvun alkupuolella apteekit eivät saaneet kertoa oma-aloitteisesti lääkkeestä juuri muuta kuin miten niitä pitää säilyttää. Nyt apteekeilla on lääkelain mukaan velvollisuus varmistaa, että lääkkeen käyttäjä on selvillä lääkkeen oikeasta ja turvallisesta käytöstä. Naisten apteekki sai ensimmäisen naisapteekkarinsa vuonna 2001, jolloin apteekki siirtyi Marketta Uiton käsiin. Hämeenlinnan vanhimman apteekin toiminta jatkuu Toriapteekin nimellä. Apteekin ammattitaidon takana ovat pitkät perinteet.